fullt pådrag vid Nykis idag. De oljegrusar ej nu. Det arbetar med i 2 år. Det är en fina väg. Piisaa valuu. Yksi. Yksi. Neuvoja hoitaa ne järjestelyä. Joo. Niin se on se Oulu-Oulu. Jaa, onko se tunkkarekin? Joo. Ei kelevannut heidät on. Aivolla. Eikö se ole suunnitelma? Niin. Kerran kysyy vaan. Pannaanko siitä vai muutettu? Pannaanko siitä vähän vaan? Jos talo alle yhteen näin, niin se tarvitsee No kerran ajan. Aloitellaan tätä tilaisuutta ja mulla on mieluinen tehtävä avata tämä Nykäsen paikallistien vihkimistilaisuus. Hyvä kansanedustaja, herra piiri-insinööri, hyvät tielaitoksen edustajat ja hyvät ystävät, olkaa kaikki tervetulleita tähän Nykäsen paikallistien vihkimistilaisuuteen. Tiedän, että tämä on teille nykäseläisille hyvin
mieluinen ja päivä ja suuri päivä. Ja sitä se on varmasti myös kansanedustaja Raimo Vistbackalle, joka on ollut tämän tien yksi suurimmia arkkitehtiä. Hän on tuolla valtiovallan päässä hoitanut, että tämä tilaisuus on nyt mahdollista sitten hoitaa. Eli oli hoitanut rahoitusta tähän tiehankkeeseen. Ja hyvin harvoin kansanedustaja voi näinkin paljon vaikuttaa. Tässä voisi sanoa, että tämähän on Raimon kotikylä, sillä hän on tuosta seuraavalta mäeltä kotoisin, niin näinkin ratkaisevasti vaikuttaa oman kotiseutunsa ja kotikylänsä elinolosuhteisiin. Ja ei ole myöskään sitten syytä unohtaa tielaitoksen Ylivieskan tiepiirin panosta. Minusta erittäin ripeästi ja suurella ammattitaitolla on tämä hanke viety päätökseen. Myös tämä tiehanke on hyvin tärkeä Vetelin kunnalle. Onhan tässä sijaitsee Vetelin yksi parhaimmista yrityksistä, Raimo Nykäsen peltisepänliike, joka on hyvä työllistäjä ja hyvä veronmaksaja. Ja myöskin tämä hanke on tärkeä Vetelille ja toivotaan, että tämä tuo niitä veromarkkoja myös pitäjän rajan takaa tänne Veteliin päin. Ja haluaisin tässä yhteydessä muistuttaa kunnan osuutta tähän tiehankkeeseen. Sehän on rakennuskustannuksista 10%, eli semmoinen 3-4 tuhatta markkaa. Tätä tilaisuutta kuitenkin hiukan varjostaa se tieto, että yksi kylän pitkäaikaisimmista asukkaista, Matti Nykänen, on poistunut keskuudestamme. Martin ansiot on tällä kylällä hyvin monessa asiassa näkyy, ja niin se näkyy tässä tiehankkeessakin. Muistan, kuinka Raimo Vistbacka oli vuonna 1987 valittu juuri eduskuntaan ja oli sitten täällä kutsuttuna evästystilaisuuteen tänne kylälle. Ja sitten tuossa Jorma Nykäsellä oli se tilaisuus ja siellä oli Martti sitten paikalla ja Martti sanoi, että eiköhän Raimo nyt sitten laiteta tämä Nykäsen tie kuntoon, että sitä on niin kauan luvattu ja sitä on niin moni kansanedustajakin luvannut, että nyt se on meidän viimeinen toivo. Ja lisäksi Martti jatkoi, että hän ei enää tietä tarvitse, että hän pärjää vanhallakin, mutta nuoremmat ja kylän kehityksen ja nykyaikaisen kehityksen kannalta olisi tämä jo syytä toteuttaa. Joten tässäkin asiassa näkyy Martin, voisiko sanoa, kädenjälki. Ja jos Martti olisi eläisi ja voimissaan, niin varmasti hänellekin olisi tämä päivä hyvin tärkeä. Ja minä ehdotankin, että kunnioitetaan Martti Nykäsen muistoa hiljaisella hetkellä. Kiitos. Ja sitten annan puheenvuoron Eero Hintikalle, piiri-insinööri. Ole hyvä. Herra kansanedustaja, arvoisa tilaisuuden osanottajat, hyvät ystävät. Meillä tiepiiriläisillä on miellyttävä tehtävä tänään lauantaina olla tässä Nykäsen paikallistien parantamisen päätöstilaisuudessa ja tämän parannetun tien virallisesti käyttöönottotilaisuudessa. On ehkä asiaan kuuluvaa, että vaivaan teitä nyt vähän aluksi tässä muutamilla numerotiedoilla siitä, mitä tässä on sitten tapahtunut. Tässähän on tämä Nykäsen paikallistien parantamisen tarkoituksenahan on ollut parantaa tämän tien kantavuutta sillä tavalla, että se on voitu sitä tuollaisella kevyellä ylöspäin päällä. Nyt kun rahat
niukkuutta on olemassa, oli silloin ja on edelleen, niin pelättikö siitä, että leivän kovin suuri mittakaavaisiin oikaisuihin ja semmoisiin lähdettä. Ja tässä nyt on tehty sitten meidän mielestämme sellaiset tarpeelliset oikaisut, että tästä tiestä saadaan tätä liikennetarvetta tyydyttävä tie. Ja ennen kaikkeahan sen työn tarkoitus on ollut poistaa kura ja velli ja mahdollinen kelirikon aikainen jopa liikennerajoitusuhka siitä. Ja tuolla toisessa päässähän me olemme siirtäneet tietä 750 metrin matkalla uuteen paikkaan, että saimme sen liittymään sitten liikenneturvallisuuden kannalta parempaan, että sen perustelu on se. Tässähän on 6,7 kilometriä tätä tietä ollut parannustyön kohteena ja 4 550 000 me olemme tähän varoja käyttäneet, eli on se vajaa 700 000 markkaa kilometriä kohti. Ja niin kuin tässä avaaja jo mainittiin, niin voimassa olevan systeemin mukaanhan, kun paikallistiestä on kysymys, niin asianomainen kunta joutuu sitten osallistumaan näihin kustannuksiin 10% tässä tapauksessa, eli noin 460 000 markkaa tästä sitten kunnallekin tulee laskua. Nämä mainitsemani kustannukset ovat näitä varsinaisia tien parantamisen kustannuksia ja sen lisäksi ihan tulee sitten lunastus- ja korvauskustannukset, jotka tietoimitus sitten aikanaansa määrittelee. Mehän aloitimme syyskuun puolivälissä viime vuonna tämän työn, eli kun saimme tämän rahoituksen sitten tietoomme, niin minunkin mielestä aika ripeästi pääsimme liikkeelle. Nythän nämä rakennustyöt ja parannustyöthän tielaitoksessa on tehty ja tehdään sillä tavalla, että meillähän itsellä ei ole rakennuskalustoa, ei maanrakennuskoneita, ei kuorma-autoja, siis näihin rakennustehtäviin, ainoastaan kunnossapitosektorillahan niitä on. Ja tästähän seuraa sitten se, että tämän varsinaisen työn sitten suorittavat yksityiset urakoitsijat. Maansiirtoliike Jarmo Hietaniemi on pohjatöitä suorittanut, sitten täällä on ollut mukana, siis tämä maansiirtoliike Hietaniemihän on perholainen, sitten on Toholammilta M&H Välikangas, Keski-Pohjanmaan kuljetus on ollut täällä kuljetustöitä suorittamassa, samoin Sauli Puumala Kaustiselta, ja tämän öljysurapäällystäjän on tehnyt piirin oma öljysuraryhmä. Tässä on noin 72 000 kuutiometriä maamateriaalia erilaisia tuotu tälle tielinjalle ja 42 000 neliömetriä on sitten tämä päällystetty pinta-ala. Joo, kiitos. Hyvät ystävät, näin laman aikana ei ole usein asioita, jotka saavat mielen tyytyväiseksi, kun on kyse valtiovallan toimenpiteistä. Poikkeuksia tietysti aina löytyy, ja nyt meillä kaikilla, näin uskon, on syytä tyytyväisyyteen, kun näemme tämän perusparannetun tien, joka pian vihitään virallisesti käyttöönsä. Tämä Nykäisen paikallistien virallinen käyttöönotto peruskorjauksen jälkeen on myös minulle henkilökohtaisesti mieluisaa. Kuten täällä jo aikaisemmin todettiin, onhan tämä tie vuosien saatossa muodostunut minullekin varsin tutuksi. Kun muistelee niitä eri vaiheita, jotka liittyvät tämän paikallistien numero 18041, eli niin sanotun Nykäisen tien peruskorjauksen käynnistämisvaiheisiin, jotka ovat olleet sangen moninaiset, kuten yleensäkin, aina silloin kun on kyse jonkin tien perusparannuksen aloittamisesta, ei voi olla kuin tyytyväinen siihen lopputulokseen, jonka eräässä päätepisteessä me tällä hetkellä olemme. Tien saaminen ensin tiepiirin ohjelmiin on yleensä, kuten tunnettua, varsin vaikeaa. Kun se sitten lopulta vuosien ja taas vuosien yrittämisen jälkeen sinne saadaan, niin sangen usein siinä sitten käy niin, että aloittamisvuotta joudutaan myöhentämään useammankin kerran. Tämä useimmiten yksinkertaisesti siitä syystä, että valtion tienpitoon osoittamat määrärahat ovat olleet riittämättömät.
Pelkään, että näin tulee käymään myös ensi vuonna hyvin monen tien kohdalla, koska ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että valtion ensi vuoden ja tulo- ja menoarviossa ei ole tienpitoon osoitettuja määrärahoja läheskään tarpeeksi, ja reaalisesti pudotusta on ollut huomattavasti niin Vaasan kuin Keski-Pohjanmaankin tiepiirin kohdalla verrattuna esimerkiksi tämän vuoden tiemäärärahoihin. Tämä ainakin minulle on ollut hieman yllättävää, koska sekä pääministeri että liikenneministeri ovat näiltä alueilta. Nyt vihittävä tiehän saatiin erinäisten kiinnostavien vaiheiden jälkeen syksyllä 1989 valtion vuoden 1990 tulo- ja menoarvioesitykseen 2 miljoonan markan aloitusmäärärahalla. Sen jälkeen hän tiepiiri aloitti valmistelevat työnsä, jotka ovat kuulemani mukaan heti alusta alkaen sujuneet kaikin puolin kitkattomasti. Tällä tarkoitan erityisesti sitä, että yleensä aina, näin olen kuullut väitettävän, syntyy jotain erimielisyyksiä maanomistajien kanssa, varsinkin silloin, kun tielinjausta hieman muutetaan entisestään. Tämän tien kohdalla niitä ei kai suuremmin ollut. Tämä osoittanee mielestäni sen, että myös maanomistajat ovat katsoneet tien parantamisen niin tärkeäksi, että he eivät halunneet lähteä kärjistämään mitenkään tilannetta, vaikka ehkä ovat joutuneet hieman jostain eduistaan luopumaankin. Aloitusmäärärahan myöntäminen sai myös oman osansa julkisessa sanassa. Jopa Suomen Kuvalehti niminen lehti teki asiasta isohkon jutun ja kävi täällä kylällä jututtamassa kyläläisiä. Juttu myös otsakoitiin näyttävästi, eli otsikkona oli Ministeritie, vaikka lehden julkaisupäivään mennessä olin ollut ministerinä vasta 6 päivää. Kyllähän siinä jutussa hieman ilkeämielisyyttäkin oli, mutta pääasiassa juttu perustui tosiasioihin. Siinä muun muassa kerrottiin, kuinka tämän tien Kruunupyyn kunnan puoleinen osa päällystettiin jo 1970-luvun puolivälin jälkeen ja päällystys jätettiin tähän pitäjän rajalle, eli tuossa missä toi nauha nyt tällä hetkellä on. Sitä asiaa minä en ole koskaan oikein asiallisesti ymmärtänyt, että se piti päättää päällystys juuri tähän pitäjän rajalle. Viikkoa myöhemmin samainen lehtihän oikein repäisi eräässä kolumnissa, jonka oli kirjoittanut Jukka Kuikka-niminen henkilö. Kyseisessä kirjoituksessahan sitten suorastaan paneteltiin, että Nykäsen tielle oli osoitettu määräraha. Asianomainen kirjoittaja kyllä mielestäni voisi hieman opiskella niitä menettelyjä, jotka liittyvät budjetin tekoon ja siihen pitkäjännitteisyyteen, joka siihen liittyy, niin typeriä hänen väitteensä minun mielestäni kyseisessä kirjoituksessa olivat. Eihän noilla kirjoituksilla tietenkään mitään väliä ollut, koska pääasia oli se, että ne rahat olivat siellä budjettiesityksessä ja pysyivät. Näinhän Nykäsen kyläkin tuli sangen monen suomalaiseen tietoisuuteen. Kyseisessä kirjoituksessahan minut todettiin muun muassa sorakuljetusten ja sorateiden asiantuntijaksi. Eihän siinä tietenkään mitään pahaa ollut, koska voin vakuuttaa, että tunsin tämän soratien lähes jokaisen kuopan aikoinaan tarkalleen. Eli niinä vuosina, kun tahkosin polkupyörällä päivittäin tuon naapurikylän, jossa silloin asuin, ja vetelin väliä keskikouluaikoinani. On niistä silloisista kuopista sellainenkin muisto, että eräänä aamuna, kun taas olin menossa polkupyörällä kouluun, niin Dynamo liukoi sitten siinä Torpanmäessä etupyörän puikkoihin niiden iänikuisten kuoppien tärinässä. Siinä tapahtumassa lensin sarvien yli maantieen, josta minut sitten osittain tajuttomana vietiin paikalle tulleella autolla Vetelin sairaalaan. Pakkasilmalla on vieläkin muistoja
jälkien muodossa tuosta kertomastani ilmalennosta. Hyvät ystävät, nyt kun Vihittävän tien kunto on saatu todella hyväksi, haluan muutamalla sanalla puuttua myös liikenneturvallisuuteen. Liikenneonnettomuudet ovat viime vuosina lisääntyneet valitettavan paljon. Tilastot ja tutkimukset kertovat, että tien parantaminen liian usein nostaa nopeuksia ja lisää onnettomuuksia. Olisi kuitenkin nurinkurista asettaa tavoitteeksi, että tiet pitäisi turvallisuuden vuoksi pitää huonossa kunnossa. Kyllä hyvät tiet ovat elämisen laatuun kuuluvia ja hyvät tiet ovat myös mielestäni liikenneturvallisuutta edistämässä. Syyllinen tilanteeseen löytyy kyllä jälleen kerran auton ratin takaa. Meiltä tien käyttäjiltä on löydyttävä malttia ja tahtoa liikkua tieolosuhteet ja muut tienkäyttäjät huomioon ottavalla nopeudella, jolloin onnettomuusriskikin säilyisi nykyistä pienempänä. Toivon hartaasti, että tämän tien käyttäjät malttavat tyytyä turvalliseen nopeuteen, jolloin tämän tien onnettomuustilastot pysyisivät lähes tyhjinä. Niin hyvät ystävät, kun tämä tie peruskorjauksen jälkeen on nyt todella hyvässä kunnossa, toivon myös, että tien parantaminen lisää viihtyvyyttä niin tällä kylällä kuin myös tuolla naapurin puolella ja myös kaikkien niiden osalta, jotka tietä tulevat käyttämään. Toivon myös, että tienparannuksen kautta myös tällä kylällä toimiva menestyvä yritys saa vielä lisäpiristysruisketta tämän kautta, sillä yrityksen ajoissahan on myös raskasta liikennettä päivittäin ja myöskin työväki joutuu tätä käyttämään. Lopuksi haluan vielä onnitella teitä kaikkia siitä, että pääsette nyt nauttimaan tämän peruskorjatun tien mukanaan tuomasta hyödystä. Parhaat kiitokset kaikille niille, jotka ovat olleet mukana nyt Vihittävän tien suunnittelussa ja toteuttamisessa. Onnea vielä kerran kaikille teille, jotka voitte nauttia tämän pian virallisesti käyttöönsä Vihittävästä perusparannetusta tiestä. Kiitos. Kiitoksia kansanedustajalle. Ja nyt me rupeamme käyttämään saksia tämän sinivalkoisen nauhan katkaisemaksi. Pyydän, että kansanedustaja Vistbacka saa kohta minulta nämä sakset ja ryhtyy niitä käyttämään. Ja sopinee niin, että jos kunnan puolesta kunnanjohtaja Filippula tulee häntä avustamaan ja sitten haluaisin, että nämä meidän pedalla paikan päällä suunnittelua ja toteutusta johtaneet tai henkilökohtaisesti tehneet Rauni Huusko ja Tapani Läspä tulisivat myöskin tänne avuksi, niin eiköhän näillä voimilla tämä nauha saada poikki. Ole hyvä. Niin, nyt pienesti kyläläisten muuttuessa muuttuja. Tervetuloa. Saksa.
Nelivetoista toi on. Eli se on semmonen pikkuinen lava siellä. Ei se vastu. Se on sama. Joo, Heikille on sen tehty. Kyllä me Ari kanssa käytiin tuolla, niin kyllä se nautti. Se näki, kun se nautti piti kättää vaan isänä ratin päällä. Ei. Ei minä sanon kauan. Minä saatteko mehtään oli mukana. Eikä oli, että... Kyllä minä suunnitelma eikä se itse. Kauan, että tuota mehtämies on... Onhan mennään kahville. Eikä se nikottele. Eikä perhe tarvitse. Kato sitten, kun lähtee, niin se on aina. Ei tulla perhettä ole siinä mitään. Maavara justiin. Sen takiahan se on tarkkaa. Miltä nyt tuntuu, kun tie on valmis? Tämä on olainen. No kyllähän se hienolla on. Onko se hienoa? Kyllä se on hienoa. Niin kauan. Onkohan sulla täällä? No Raimo meni sanomaan. Tämä sehän on pokoa vähän. Joo, kyllä se kuulutettiin. Se on kyllä ratkaisu. Joo. Ja siellä. Lukeeko siinä nyt ne kirjaimet RC? RC. Lukeeko? Kyllä. No se käy sitten. Joo, no tässä on. Sä hyppäs Raimo siinä pian. Raimo. Terve Raimo. Siellä tunnette mua. Kuka siihen meni? Mä en viitti sanoa mikä päivä se oli, mutta se oli aika lähellä pääsiäistä kyllä. Joo. Muistu. Ei se lämmin. Kyllä se nyt on, että nyt on mukava ajaa. Kyllä mä sanon suoraan, että voi olla, että tulee ajettua ylinopeutta. Jos ei mittaria katsoo oikein tarkkaan. No ei pitäisi, mutta ei se ole todistettu, vaikka mä sanoisin. Kuka ajaa täältä kujaa tulee. Kato kun jäätyy liukaa. Raimo muistuttaa sitä Jania vielä. Joo. Nopeudesta. Niin. Kyllä sopii muistuttaa, joo. Kyllä mä tiedän, että kyllä se tahtoo mennä. Niin se on hyvä työ. Joo.